Heippa tiralla ihmiset! Tosiaan tänään mun piti tehdä video, kun mä muokkaan mun petsin, mutta se jostain syystä lopetti sen kuvaamisen ja siitä jäi osia pois. Joten nytten mä teen sen lopun muokkauksen, niin sitten voidaan katsoa, kun se on valmis. Tällä hetkellä tää on tämmönen, mutta siitä muokataan vielä. Siinä on se maali, eli kynsilakka. Tää on ihan neonvihreitä, mutta se näyttää vaaleammalle. Toimisiko jos mä teen näin? Jotakin vaaleampaa. Tosiaan mun puhelin taas teki niin, että sitten se painoi stoppinappulasta itsekseen ja otti pois sen, kun mä maalasin sitä. Joten mä en saanut kuvattua sitä, mutta mä näytän nyt tämän lopputuloksen. Ja itse hän oli erittäin tyytyväinen hänen uuteen luukkiinsa. Mutta joo, ei ollut jotenkin vaan suostunut kuvaamaan stopille ja nyt sitten ei toiminutkaan. Ja leikkasin sen osan pois ja nyt sitten lopputulos näytetään, kun se ei kerran kuvannut sitä. Kohtahan tulee. Tosiaan muokkauksia tuli vielä lisää, joten se ei vielä tullut. Joten nyt se on tuolla kuivamassa. Katsokaa. Sen pää on tuossa kuivamassa. Ja hänen vartalonsa on tuolla kahden huonekalun välissä, sillä se ei pysynyt pystyssä. Herran Jumala, hän on kaunis. Tule tänne, pian nyt. Lopputulos.